Lapset ketterät kotitaasta, koivusta oksat taittaa. Noistapa napsilla käsillänsä, saunahan vihdat laittaa. Lauteena saunan kotoisen, taas illalla kylpyn maittaa. Lauteena saunan kotoisen, taas illalla kylpyn maittaa. Pehmyt on lapsista aina vihta, äiti jos vihtomassa. Lämpöinen löyly on kotisauna, toi sinun vieraassa. Jostahan säilyi säiliin lapset kylmästä maailmassa. Jostahan säilyi säiliin lapset kylmästä maailmassa. Aijaa, kun se tuntui mukavaa. Tämä oli kuule Raija Merin laulutoive. Ja Raija sanoi, että kyselepä Lotta Papalta saunamuistoista, että millainen saunominen oli, kun sä olit pieni poika. Oliko teillä omaa saunaa vai missä te kävitte saunomassa? No Valkea ei, kun Kuusjärvellä kun oltiin, niin meillä oli semmoinen sauna, missä käytiin kaikki ihmiset kerralla menivät sinne. Oli miehet ja naiset ja lapset ja sitten kun se yksi... Oliko se kyläsauna? No se oli, ei kun se oli sen ison rakennuksen, mikä Kuokkalan kartano. Eli Kuokkalan kartanon yhteinen sauna. Niin, yhteinen sauna. Siellä käytiin ja ei siellä mitään muilla ihmisillä. Tai joillakin voi olla, mitkä oli sitten jo rakennettu ennen, mutta tämähän oli jo pitkään ollut jo tämä Kuokkalan sauna, taikka se rakennus, missä oli. Siinä oli joskus ollut kauppakin jo. Niin, jopa. Eli se oli tämä, mihin evakot sitten niin, asutettiin. Evakot, mitä saa laitettiin. Kuinka paljon ihmisiä siinä asui? Kyllähän en minä muista, miten paljon niitä, mutta siinä oli. En parempi kuin, että rupeaa niitä kertomaan, kuin minä. Mutta useina perheitä kuitenkin. Oli ihan. Ja te kaikki saunoitte yhdessä. Kaikki siinä oli tosiaan. Niin paljon, en rupea nyt sanomaan, mutta niitä oli valtavan paljon, että ei ne kerralla kaikki sopinutkaan sinne. Että. Mutta miehet ja naiset ja lapset meni sekaisin. Oliko uimahousuja? Eihän niitä, ne kyllä. Ne ihan ilkosilla oli kaikki, niin miehet kuin naiset ja lapsetkin. Ja se oli sitten pyykkipojaksi sanovat sitä poikkumisia miestä, kun mikä rupesi sitten, kun meni sinne lauteelle ja otti sitten saunan vihdan ja kun se kasteli sitten vedelle ja sitten se rupesi itsensä sitten kylvettämään, niin silloin vesi lenti kyllä ja kaikki kyllä lähti lauteilta pois. Kun kaikki kastui. No kaikki kastui, kun sillä oli niin pahan näköinen se pinta, että siellä... Niin jo, että sillä oli jotain rupia tai jotain. Jotakin semmoista, niin ei siellä kukaan viihtynyt sitten, kun se sanottiin pyykkiheikiksi sitä, en tiedä mistä lieni. Niin tosiaan, kun se lähti pois, niin sitten mentiin uudestaan ja kylvettiin sitten. Entäs teittekö tekin vihtoja? Sillä oli vihta sillä heikillä. Oli, kyllähän sitä siihen aikaan oli niitä vihtoja, kyllä. Teittekö te lapset niitä itse vai kuka no, ne teki? No, en muista sitä, että kyllähän niitä yritettiin, mutta eihän niitä, olisiko se tämän nyrkin kokoinen ollut, millä sitten. Entäs säilytittekö te niitä talveksi, niitä vihtoja? Joo, kyllä. Miten ne säilyttiin? No, se ei mitään, se pistettiin vaan johonkin kuivaan paikkaan, niin kyllä ne kuivi siellä ja eikä ne lehdet ei tippunut pois. Ne pysyvät ihan hyvin. Entäs oliko teillä siihen aikaan hiussampoota tai saippua? Kyllä se taisi olla saiputta vaan, että millä pestiin. Ei ollut mitään näitä hienouksia, mitä nyt nykyään. Eli joku semmoinen pieni saippua? Niin, joku saippua. Oliko nyt minkälainen? Mitä enää muista sitä. Se oli vuonna 1945. Niinpä.
Niin siitä on niin paljon aikaa, että en minä niitä niin tarkkaan muista enää. Mutta te olitte velipojat siellä ja äiti oli myöskin. Äiti oli ja isäkin oli, milloin ei ollut armeijassa. Niin sitten kun tuli, niin kyllä kai sitä, totta kai sitten mentiin saunaan ilman muuta isän. Ja sitten varmaan myöskin Anja ja Aila ja muut serkut, ne asuivat siinä samassa talossa. Niin, niin on, kun ne siinä asuvat, niin siinä oli niitä, että siinä oli iso se rakennus, niin tosiaan siinä oli sitten vielä niitä pienempiä rakennuksia, missä oli sitten näitä just sitten, niitä kun sitten sinne pistettiin sinne vaan ja niitä evakoita, niin kyllä se puhtaita ihmisiä tuli siellä sitten. Ja se oli joka lauantai, onko näin? No kyllä, se lauantaina varmaan oli. Mut oliko se sitten myöskin useammin, saiko sitä itsellään mitään? Kyllähän sitä tietysti, jos joku semmoinen homma oli, missä hikoili, niin kyllä se sitten lämmitettiin sauna. Ja kukas niitä puita sinne hakkas? Kuule, en muista sitä, kuka oli, mutta joku se sinne sitten oli. Tenhamon Heikki oli yksi, mikä hevostraktorilla kävi hakemassa jostakin. Ja niillä oli oma maakin siellä, taikka se, mikä se nyt onkaan, mistä otetaan puita. Niin, oma metsä. Metsä, niin tosiaan. Niin siellä haki sieltä niitä puita. Ja Tenhamo oli naapuri. Oli Tenhamo oli naapuri. Sillä oli tosiaan, sillä oli ne 3 vai 4 tyttöäkin siinä ja kaikki ne sinne hyvin sopivat kaikki. No niin. Eikä kukaan ujostellut ollenkaan. Okei, eli naapuritkin tuli sinne. Joo, totta kai. Okei. Totta kai. Mahtavaa. Mutta mieluummihan ne yksin teki. Sitten kylpivät yleensä. Niin kuin ne oli, oliko ne niin kuin vähän... Nähän vähän niin kuin paremmassa asemassa olevia. Niin, sitä mä ajattelin. Miksi niitä sanottiin talollisia? No niin, niin talollisia, joo, kyllä. Joo. Niin on. Onko sulla ikävä sinne saunaan? No ei joo, ei sitä, en näe sitä rakennusta. En ole varma. Kyllähän se on, me käytiin se katsomassa ai silloin niin, muutama se vuotta oli. Sitten. Joo, kyllä on se vieläkin, mutta... Se ei tainnut olla enää sauna, se oli nykyään varasto. No en tiedä, no se on semmoinen, se on muuttunut, kun niitä on saunoja tullut sitten niihin rakennuksiin, taikka ne on rakentaneet itselleen niin, niin jokaiselle, niin kuin meilläkin oli sitten. Nykyäänhän ihmisillä on niin kuin talon sisällä sauna, että no se ei ole aina erillinen rakennus, joo, niin kuin sullakin on kellarissa. Niin on, kyllä siellä oli meilläkin sitten loppuaikana sitten sauna siellä, että joo. Kellarissa oli, niin. Taikka kellarikerroksesta niin. Sieltä, niin oli. Ei sitten enää ollut niitä yhteistä saunaa, ei tarvinnut vain. Omassa saunassa käytiin sitten ja pestiin ja puhdasta tuli. Hyvä. Se oli kyllä semmoista aikaa, että